Morjesta. Terveisiä Norjasta. Hieman sateisesta Norjasta. Hieman sateisesta Norjasta. Vuoden 2023 kalareissu. Tästä se taas lähtee. Tämän reissun kuide. Kuide katsoo nyt kartasta. Meidän opas katsoo, kun Mönkijäuraa haarautuu, että... Joo, kyllä me nyt lähdetään kuule vasenta reittiä. Tuo oikea reitti nousee sinne tunturiin ja meidän tarkoitus on vielä pysytellä tässä järven ja joen rannassa. Niin sinne niin. Jees. Joo, meitähän on tuttu remmi taas matkassa. Minä ja Jumppa ja Jaakko ja Niko painaa tuolla keulilla. Joo, tämähän olisi tarkoitus olla viikon mittainen kalastusvaellus taas, että nyt on torstai-ilta ja viikon päästä torstai-iltana kävellään tätä samaa Mönkijäuraa takaisin autolle ja siitä sitten taas tien päälle. Me mennään tässä tämmöstä järven vierustaa ja sitten se muuttuu joeksi ja sitä jokivartta kävellään nyt tätä Mönkijäuraa ja siitä se sitten ura haarautuu. Se nousee tosta yhden tunturin yli ja sen tunturin taakse sitten ensimmäiseksi yöksi. Kuvaa nyt vähän niitä saappaita. 4 vuotta piti miehille sanoa, että sievi laippuus. Ei oo kaupallinen yhteistyö, mutta... Ei oo, omalla rahalla ostettu. Pitääkö meidänkin hommata nuo suopikki? Ei me vielä hommata niin. Tuli se vain lompuu tätä yli. Miten me mennään? Ei tässä niin paljon oteta. Ei siinä ollut vielä. Tekisikö mieli uima? Ei oo niihinkin. Iso kalan keli. Me pikkusen poikettiin tästä reitiltä. Ja nyt tää järven reunusta osuus tuolta kävelty ja käydään tähän järveen laskee tämä joki, minkä viertä mennään sitten, niin käydään kahtoon tää jokisuu täältä. Sehän saattaisi olla kalapaikka. Näyttää kyllä oikeastaan aika hyvältä. Todella hyvältä. Oho. No niin, ei ottanut kiinni. Eikö tärppikin? Kyllä, nyt on kiinni. Ja kalakii. Eka heitolla kävi näppäsen ja toisellakin. Mikä se on? Pieni joku harri. Pieni harri. No se on hyvä merkki, että kala on syönnillä, vaikka koillisesta tuulee aika reippaasti ja vettä tulee. Ei kauaa tarvitse härkkiä. Oi heti Josti, nyt on vähän... Aivan uskomaton. Joka heitolla tapaa. Onko parempi? Pikkusen parempi. Tääkö panna? Laita vaan. Laittakaahan virvelit Eikö me tuli voi heittää yhdellä virvelillä vuorotellen? harjus. Onko se Tane? Tane, joo. Sitten on niin äsken. Aivan, se on. Tuommoinen heti aivan sopiva paistitaimi. Aivan tuo sopiva paistitaimi. Sinne mennä. Kokeilepas tulista vielä. 3 heittoa ja 3 tapahtuu. 1 tärppi ja 2 kalaa ylös. 4. heitto.
Tyhjä se on. Jatketaan matkaa. Ei malta olla heittänyt. Sieltä. Mikä värinen sulla on punainen? Kyllä pitää nyt jatkaa matkaa. Justiin tuossa kävellessä vähennettiin, että joko teepaita täällä takialla alkaa olla aika raitis tässä paikalla, niin lähdetään jatkaa. Äkkiä se viilenee. Niin tuo yli vielä tuolta. Joo. Näkyvyys on aika huono. Tuonne. Joo. Puurajalla. Ihan puu. Tässä on 12:30 kello. Näkyykö siellä se isompaa vettä? Joo. Vielä hortoillaan, poikettiin tuosta Mönkiäuralta ja tässä löytää vielä virtaavaa vettä. Hyvä leiripaikka. Tuonne lätin päälle. Ja iso ja pienen veden väliin. Tässähän on viimeisen päälle leiripaikka. Onko leikkuulauta? Onpa siellä. Tuohan ihan ehkä leikkuula. Täytyy sanoa, että ihan mielellään menee telttaan. Kyllä nyt menee mielellään ja vaihtaa kuivat kamppeet päälle. Mulla ei oo kuivaa, koska sukat. Niinkö? Ei oo, sukat. Ainut mistä en mennyt läpi, niin on saappaat. Aiko kappekka? Näyttääkö siltä? Aamukahvilla. Käppä heitto. Anna sillä aikaa, kun menee leikkiä. Omia taas. Eikö? No niin. Nyt on pojat aamupala kala. Vaan. On sä hevän 40. Joo. On muuten komiat värit. Niin sä laitoit niinkö aamupuuron veen kiehu ja ajattelit, että käyt pari heittoa heittää. Tuossa on tarviksen. Ei Joo. Nätti kala. On kyllä. On mahtavas väri. On mut ei. Ihan viimeisen. Oh. Mennäkö syy? Mä justiin mietin, että tarvitaanko me nyt vielä. Mulla on aamupuurot tuossa. Tää näyttää siltä, että sitten kun laittaa perunat kiehuun, niin voi vasta lähteä hakkeen kalaa. Se kyllä kerkii. Näin hyvin tulee. Uskomat. Kyllä me pannaan tämän kasvu. Näyttää matalalta tuo ranta tuosta, mutta kyllä siitäkin näköjään kalaa tulee. Saa nähdä miten nuo vaatteet tuolla kuivuu. Se pitäisi olla nyt muutaman päivän, ettei se satais enää, mutta
Voi täällä sataa, on tää aika vaihtelevaa tää kelikin. Ja tosi kostia tää ilma, olisiko täällä joku 13 astetta lämmintä. No onneksi vähän tuulee. Makuupussikin oli eilen imassut vähän kävellessä vettä, niin se on tuolla kans kuivumassa. Se oli onneksi jalakopää, että pystyi ihan ok nukkumaan. Jumpen kanssa kuivattiin kananmunaa mukaan. Nyt on niinkö H-hetki, että se on nyt ollut Jumpella ollut tuolla lautasella ja mulla on ollut täällä, meni vähän liikaa vettä, mutta ollut täällä niinkö, vähän niinkö elpymässä tämä kananmuna. Kuivattu kananmuna ja se oli ihan jauhettu tosi hienoksi. Kokkelan paista. Siinä on niinkö vähän yli 1 kananmuna on tossa. Desin laitoi sinne vettä. Tuoksu on ihan niinkö kananmuna. Joo. Suolat meinaa suolat. Virtaa kaikki. Hieno järvi. Joo. Todella hieno. Sitten mietin katsoa kummivene tai joku tuossa saaren ympäristössä tuolla mielenkiintoista. Niin joo, siinä olisi varmaan syvää tossa saari. On kirkas vesi, aivan ristari. Mikä? On meidän keittokala. Onko taime? Joo. Vai aivan kirkkaan loton? Kirkas on kala. Easy, easy, easy. Mustaankin tuli tärppejä. No nyt on fish. Kuurumun. Minkä väri? Kato makia. Ihan kirkkoa yhden. Nyt on komea. Kato, nättiin kala. Ui ui. On makii. Joku 4 Se Ylimäki suotta papukaa ja lusikkaa kehuu. Siitä nätisti irti. Kato. Omia kaloja.
Nyt on kyllä näin. Onko liki 50? Ei se kaukana. Kun on mittana. No niin. Menettekö siinä? Tässä olisi kyllä hyvää lounakaa. Vastaankin. Minä kyllä on. Ois viimeisen päälle. Nattikala siitä. Tänään jatketaan sitten, noustaan taas tonne vähän ylemmäs ja siellä tulee semmosia pieniä lampia, semmonen rykelmä. Niin mennään siihen kalastaa varmaan sitten seuraavaksi tämän jälkeen. Nyt on joku kala. Ei, hetkinen, onko punainen? Olipa raju työ. Perse irti. Ja heti ilmalento. Oh. Voi että, olipa makiata. Sieltä tulee meidän lounas. No niin. Oho, se on jo hyvä. Se on hyvä. Ei nää oo. Mitä oli niinkö Itärannan tapahtumat? No, tasaisen tärppejä ja pari ylös. Joo. 2. Jaa, mulla oli yksi semmonen hieno vielä. Nousi sitä rantaa pitkin, näkikö se seura ja iski siinä 2 metrin päässä. Ja vähän aika oli kiinni ja sitten pääsi karkuun. Joo. Oli siistin näköinen, kun se tuli sieltä. Näkikö seura ja sitten iski. Joo. Tonne kommeita. On ne nätte, hyviä keittotaimenia. Ja mutta kun perunat likuu. Kyllä. Eikö näitä 2 miehelle ole riittävästi? Mulla on pikkurangia, niin eihän ne mahu edes kattilaan. Tuolla oli kyllä tapahtumia, niin kuin tärppejä oli tosi paljon. Ihan lopussa äsken kiinni. Oli. Huomasin vaan, että molina kuuluu, mutta sitten Minno pian heitit uudestaan, mutta ei viitsi ylös. No se iski siinä ihan rannalla. Onko nämä kuivunut vielä yhtään? No, ne lähtenyt vähän kuivumaan. On kuivattua perunasipulisekoitusta. Aika vähältä näyttää tää määrä, mutta näin mä laskeskelin, että tässä pitäisi olla, että tämä turpua ja elpyy takas, niin ihan sopevasti. Vettä tuolla on kyllä liikaa. Ei niillä ole. Jos sitä kalaa olisi vähän, niin syötäis ne nahkoineen, mutta tässä on nyt yllin kyllin sitä. Niin, teillä on vähän enempi. Meillä on vähän enemmän. Syöttekö te nahkoineen? Kyllä. No teillä oli kauhia pötkylä se kala. Mä ajattelinkin. Me ei paisteta, kun nahkapuoli alas. Niinkö te paistatte? Niin joo, mutta keittoon niin. Mä se ehkä viljakas. Niko järjestää meidän suurta eteistilaa, että mahutaan syömään koko porukka lounasta täällä meidän pikku yksiössä. Maki. Helpos. Yksiöstä ihan komiat näköalat. Ai, et miltä maistuu kala? Ei täällä ole enää mitään.
Ihan niin kuin ei olisi käytykään. Sitten suunnistamme takaisin Mönkijäuralle. Siitä se Jaakko muistaa sen hetken aikaa niin kuin ennätystaimenen järvenä. Täältä me. Ei jos mikään ihme. Onko täällä kohta semmoista lätäkkyä, mihin lottopeteä ei olisi tarjottu? Kohta ollaan täällä Ylängöllä. Mukavasti alkaa jo tuulemaan, niin pysyy vähän nää itikat pois. Aina on mahdollisuus, kun vieheet on vesi. Jaa, pidetäänkö me pikku huili? Lähdetään sitten kävelemään sitä meidän kohdejokia kohti ja sinne sitten leiriä yöksi. Kello on nyt 10:06. Muutama tämmönen pienempi järvi tässä nopsaa käyty, mutta aika hiljaisen olosia nää on. Voi olla, että on aika matalia nämä tämmöset. Väliikko. Testataan paljon vaan. No ei vaan. 16 suurin piirtein. Ja seuraava kohdejärvi alkaa siintämään. Tämähän on heti jo kunnon kokoinen järvi. Oho! Tämä oli Kalaisajärvi. Ihan makea kala. Onko se taimen? Taimenko se on sekin? Nää on aikamoisia taimenvesiä kyllä. Oho. Ei täällä paljon muihin törmää. Ei.
Ei oo vielä törmä. Toi kyllä syönyt hyvin. Siinäkin olisi kyllä olisi illaksi hyvää paistikilla, mutta vielä on matkaa sinne, että en tiedä. Jaksaako lähteä Ei. vielä raa. Otetaan sitä joelta iltapäivä. Ihan. Harjus sitten. Arjus iltapala. 4-4 Jumppe irrottaa ja Jaakko sai edellisen irti, niin ei aivan hullu taimen paikka. Jaakko vielä tuolla kaipaili pihejä, että se sais omaansa irti, niin täällä on seuraavakin. Samanmoinen tommonen, mikä Jaakko. Joo. On se hyvä. Kyllä. Jaha. Kia homma. Meikä ei saa kalaa tälle reissuun. Jaakko justiin vapautti ja Jumpela taas vapaa taipu. Ei mitään järkeä. Mä oon nyt vetänyt tätä 100 sileitä tässä välissä jo. Ei vitsi. On taimen syönnillä. Tehän Nikola tuolla vastara. Tästä saa heittää jononaan. Tuleeko sitä yli 50? Aivan älytön syönti. Oh. Saattaahan sillä seassa olla joku mörököllikin. Niin. En oo kyllä tämmöstä taimen syöntiä niin nähnyt ikinä. Ei. Mäkin kerkesin jo 2 tuossa välisessä. Niko tuli sanoa, että ei tuolla päässä, tulee vaan heinää. Vasta tästä tulee taimenta, niin eka heitolla. Niinkö? Joo. Oishan se kyllä iltapalaksi paistitaneli. Se ois kova. Tuossa olisi ollut kyllä jo pitkästi, kun olisi pykkästy vyleet vai irti. Tää on aina jännä, että miltä tää joki näyttää. Sehän on isompi ainakin mitä mä kuvittelin. Mahtavalta näyttää. Huikea. Hieno joki. Kannatti tulla. Vaikka ei oo vielä heittänyt heittuakaan. Ainakin tässä vaiheessa tuli. Hyvä ja lei.
Olisi lauantai aamu. Tähän aamuun herätään tämmöstä jokimaisemasta. Nukuttiin hyvät yöunet. Lähemmäs 10 tuntia. Tämä päivä kalastellaan tätä jokia. Mennään pikkuhiljaa tonne alaspäin ja kalastellaan tätä ja jäähän taas seuraavaksi yöksi tähän jokiin varten. Tästä ei ole vielä mitään tullut, että katsotaan mitä kalaa tässä joessa on. Itekin 3. päivä niin viritteli jo kalavehkeekin tulille. Mä oon odottanut, kun pojat alkaa saamaan jotain isoja kaloja, niin mä alan sitten kans kalaa. Ei vaan, mulla on mennyt... Mä oon keskittynyt tohon kuvaamiseen enemmän. Niin. Ja muutenkin mua enemmän kiinnostaa kalastaa näitä jokia, niin oon vähän ootellut sitä, milloin aloittais. Jospa sitä tänään alkaa lorkkii itekin. Nyt tärppäs ensimmäinen jokikala. Sieltä tulee näyttää harjukselta. Mitä kaloja ne on? Arreja. Joo. No tuolla oli pintakäyntejä ylempänä, mutta ei ollut... Ei ottanut kiinni. Pikkuharjus. Tarviiko tämä edes haati? Onko kalaki? Noniin, tuplatärppi. Se oli mun reissu eka kalaa kuin. Hyviä ruokakaloja ois kyllä. Onko tuplatärppi? Joo, ja triplatärppi. Ei tää mikään jättiläinen. On tää jo parempi kuin edellinen. No niin, ottakaa kun mä oon jo siimaa ensin. Ui et, ei kävi kiinni, ei ottanut, vitsikö vein tuohon kivi. Ei ota kiinni. Joo. Kiinni jo. Nyt on pieni. Jätkät vetää sillä lottopetellä, niin eikä se auta kun laittaa oraan sitä. Pysy, ei. Ai et. No niin. Ei ne kaikki vielä saanut leuvoille.
Mitä nämä niinkö on? 4-kolmonen. Ihan komiakaan. Lähdetään siitä. Jaakko ja Niko meni jo tonne vastarannalle suuremman harrin toivossa. Mä vielä pysyn tässä tällä rannalla, kun se tuulee aika kovasti, niin tässä se tuulee tuolta selän takkaa, niin tällä perholla vähän helpompi. Käytiin pari tuntia tuossa aamukalassa, kello on nyt 1 ja ajateltiin, että tehdään ruoka ja lähdetään jatkaa matkaa. Tämä paikka on nyt oikeastaan nähty. Vähän se kahva. Jotenkin taas täällä. Siitä sitten kahvi valmis. Te meinasitte harria syy. Joo. Ja vähän harjusta syö. Kommeta villeet. Tätä harjusta ei hauki vielä. Joo. Metsiä pastaa sekaan laittaa. Mitä te? Joo. Se oli kyllä eilen hyvä. Paistoi tuossa pannulla sitten muhejasi sitten. Pappa suola, mä käyn räimäsen nämä tuli. Hyvä suola. Tää on suolaa. Siellä on jokivirta. Elikö maisemat kohaa? Kyllä. Se on vähän isompi mitä sitä on mielessään kuvitellut. No eikä niin vähän. Mennäänpä kahtoon lähempää. Onko ne siellä takana? Siellä vasemmalla on vettä ja oikealla on vettä. Tuonne keskelle johonkin leiri. Niin, sepä sinä. Ei astuisi mihinkään koloon. Ruuanlaitto. Tuli suunnitelmiin pikku muutos. Oli tarkoitus mennä tonne näitten vesien keskelle tuonne yöksi. Tai leiri sinne ja yöksi sinne, että kalastetaan, että joka puolella on vettä, mutta eihän me päästy. Tuossa oli, rämmittiin tommosen pusikon läpi ja sitten oli semmonen puro siinä. Puroista ylittää, mutta siinä oli ainakin 2 metriä vettä, ei puhettakaan. No uimalla pääsis, mutta en tiedä miten sais kamppeet kuivana siitä yli. Niin ei nyt saada leiriä, se oli kyllä hienolta näytti ilmakuvista se paikka, mutta ei päästä kohtuudella sinne, niin tultiin tähän sitten toiselle puolelle järviä. Tehdään kalakeitto ja katsotaan sitten leirille paikka. Jaakko ja Niko tuolla ja omalle teltallensa koittaa löytää tasasta länttiä. Siinä ei kauaa mennyt, kun se tuli. Ei, muutama minuutti. Kyllä nyt tuli niinku harjustarpeeseen, että rupes nälkä olla. Niin jo.
Laiko niin? Niin kyllä hiukot. No niin, leiri on pystyssä ja mahat on täynnä. Kello on kohta 8. Tämä leirirantassa tässä kalastettiin. Tästä tulee harjusta niin paljon kuin jaksaa nostaa. Semmoista 45-50 suurimmat. Otetaan kevyet kantamukset ja lähdetään vielä iltakalaan tohon. Tuossa lähellä on kilsan päässä vähän isompi järvi vieläkö tämä, niin lähdetään kattoo mitä siellä on. Saataisiko punalihasta? Jumpe otti siitä pari harjusta äsken ja varmisti näin meille hyvää iltapalaa. Ne on nyt suolassa tuolla pussissa tuolla teltassa ja katsotaan saataisiko vielä punalihasta siihen kaveriksi. Ai joku ajoi taas pappiskaan. Joo. Kuuli. Ei muuta kuin lähdetään kiertämään ja ison kalan toivossa niin kuin aina. Mahtavia on kyllä nämä järvet. Tämäkin syvenee tosi nopeaa tuosta. Harri se tämäkin on. Pieni harjus. Onko parempi? Jaa, jätkä on laittanut jikiä. Tässä on aika syviä monttuja. Vaihoin kato perhua, niin tuossa kiven takana pompottelin, kahto, että kuin nopea tää uppoaa. Niin tuli tosta sivusta ja veti ohi ja heiti heti uudestaan, niin otti siihen. Aika hieno. Olisiko vielä niin kauhia munkki, että se mun edellinen perhois tämä suus? Joo, katkes siinä. No. Toimii se tuo valkoinen. Hienoja kaloja kyllä. Vähän isompia vielä. Niin. On se kyllä kauhealla otillansa. Käytiin vetää Jumpen kanssa harjukset mieheen ja paistettiin tuossa ja ajateltiin, että yksi pisto vielä tuohon joelle kahto, että minkälainen joki tuolla isojen järvien välissä virtaa. Joo, me tultiin jo tuolta Suolojärveltä, käytiin se porukalla kiertää. Jaakko ja Niko jäi vielä yhden rannan sinne lorkkiin. Me tultiin jo pois syömään välissä. Et siellä Suolojärvellä niin
älyttömästi harjusta, mutta ei mitään isoja myrkköjä, mutta semmosia 4-5 vähän päälle, niin aivan älyttömästi. Mutta kello on vähän yli 11, käydään semmonen lyhyt kopaasu vielä tuohon lähivesiin ja sitten Untenmaihin. Makian näköinen. Jos ei tuossa ole taimenta, niin missä sitten? Onko taimen? Harjus. Tuo kyllä näytti mikä mulla oli hetkenkin, että oli jotenkin niin semmonen kullanruskian värinen. Mikä se kiveessä vai? Eikö tämä ole mukaan taimen? Pieni purotaimen. On. Komia kala. Ai et. Ui etkö meinas haavikin. Käytiin tuolla... Kävittekö tuolla Alajärvet? Joo, ensimmäisellä sitten käytiin tuolla Välijoki-Kopaaseen. Mikä väli on? Nyt järvi, tämä järvi ja sitten tuo alempaa. Mä ajattelin, kun mä huutelin tuonne telttaan, mutta no ne nukkuu. Tuliko sieltä mitään? Jumppe sai yhden 40 harja ja mä sain pikkutaneeleita. Niistä joista? Niin, sitä Välijoista. Me saatiin mitä? 4 vai 5 harjusta tuolta. Joo, tuliko isompaa? Ei. Käveltiin läpi. Tuolla oli joku vaeltaja tuolla alempana. Niinkö? Oltiin siinä joella kalassa, niin näkyy semmonen äijä tuolla, tai en minä tiedä oliko se äijä vai nainen, niin tuolla yhden tunturin päällä. Aika lähellä tossa. Me ajateltiin, että te ootte lähtenyt tonne seikkailuun tai eksynyt. Me luultiin ihan, että te ootte mennyt nukkumaan. Tuo syöty hyvin. Nyt sun loppu. Tänään päästään niinku pääkohtaan. Niin, tänään päästään. Mutta tänään pitää kyllä vaeltaa jo sillä, että ei joka puttiin mennä heittämään. Me ei olla muuten ikänä peillä. Yksi kaveri lähti jo aamusta, se katsoi järven taakse. Se karka. Onhan niin hyviä vesiä tuossa väliin. No, siinä, mutta heitetään vaikka joka toiseen, niin me ollaan illaksi perillä. Huomenta. Se olisi sunnuntai-aamu ja 4. päivä tunturissa. Tänään meillä olisi semmonen
7-8 kilsaa siirtyä. Mennään tuohon taas tätä samaa jokivartta, niin mennään se 7-8 kilsaa alaspäin ja siellä tulee sitten isot järvet ja isot veet ja toivottavasti myös isoa kalaa. Mutta hieno leiripaikka on ollut kyllä, todella hieno tämäkin. Jaakko sanoi, että älä mene samalle kivelle, mutta aika monta vaihtoehtoa. Katsotaan, toivottavasti ei käy huono tuuri. Mitä että? Otetaan mukaan. Semmosia siinä on vaikka kuin paljon. Tähän tuossa, 45-50. Niin, sitähän on aika laiha. Kiitos. Tästä lähdetään kohti uusia seikkoja. Leirin purkuun ja oliko se tämä leiripaikan niin viimeinen? Mä en tiedä. Vois heittää vielä. No ei. Miehet lähti poltaa itkiään, niin saa hyvää aikaa. Sandaalikalasta. Ase komi! Sä et noita jauheita paljon. Joo, nyt sitä poroa. Tärkeimmät tuuli vielä. Porosarvi uutetta, pannaan vähän aamukahvia. Elää vielä reissuun aikana. Niin joo. Miksei miehet nouse nosteet? Onhan sillä niinkö ydin. Se on pehmeämpää tuo kesken. Ei se lähti mihin. Yksi lähti lentoon. Olisiko ollut se isäntä? Paino tuonne. Laitetaan vähän kuivattua jauhelihaa tänne höysteeksi, niin saa lisää energiaa näin järveen. Sehän on pastapoloneeseen niin ihan viimeisen. Oo. Paljonko saa? No laita vielä yksi kertakin. Jätetään vähän keittoon. Se meni semmonen 100 grammaa. Liistyy se turpa. Niin, ennallistettu. Ai että. Nyt tulee tuhtiannos. Mitä teillä on keittiössä tänään? Pinaattipastaa. Pinaattipasta. Joo. Voi väliä. Sopu. Haisto mun suklaa. Niin teki. Jokuhan sanoi, että ne on ärhäköitä. Niinkö? Onko tuo ärhäkö? Lempiä kaveri. Legendaarinen järvi. Siinä on taimeen uistion palaminen, kun päästään. Siellä ne horisontissa siintää. Täältä päin laskee joki tuohon ensimmäiseen järven. Jäähän se siihen jokivarteen
yöksi. Ajateltiin, että katsotaan siitä semmonen hyvä leiripaikka, josta pääsis jostakin läheltä pääsis myös tuon joen ylikö. Haluttais kalastaa noita järvien välissä olevaa jokia tuolta oikealta puolella. Se näytti ilmakurista hyvältä. Semmosilla merkeillä mennä. Nyt on odotukset on kovat. Ei ole vielä yhtään yli 50 kalaa saatu tältä reisulta. Että jätkät melkein niinkö ihan hiina, ettei lähde niinkö juoksuun tää kävely. Semmonen on tahti.